voi tuomita ole ihminen. Perrosuorituksen. Ei, minä olen ihminen. Okko. Minä olen ihminen. Minä en ole tuoli. Minä olen ihminen. Okko, mikä iskä on? Tuoli. Ei, kun minä olen ihminen. Ei, kun minä olen ihminen. Ei, kun minä olen ihminen. En minä ole tuoli. En minä ole tuoli. Minä olen ihminen.